Tervetuloa kanavalle ja tällä kertaa haastattelussa onkin näyttelijä Petteri Kallonen. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos. Toi kuulostaa vieläkin tosi oudolta. Mä en ole vieläkään ihan omaksunut tuota. Kyllä mä pikkuhiljaa alan, niin mä en enää naurannut niin paljon. Nyt on pakko myöntää. Nyt on pakko myöntää tämmöinen pieni tosiasia fakta, että se kieltämättä on ollut nytten niin, sitä hommaa. Keväällä sulla on teatteriprovinssissa, niin sen saa jo sanoakin, että sä oot näytelmässä mukana. Mikä niin, tämä on talvi, kevät, talvi, talvellahan se niin, on. Niin, talvella, niin. Isä tietää kaiken vai mitä tää oli? Kyllä isä osaa. Kyllä isä osaa, just. Ja se on siis se niin kuin, perinteinen silloin, kun oli telkkarissa joskus 20-30 vuotta sitten, niin sieltä. Sieltä tämä on kantaesitys kuitenkin taas, joo, tätä jo ennen. Kyllä. Ja se on ihan täällä normiteatterissa sitten. Päänäyttämöllä. Joo, päänäyttämällä, joo. Ja sitten sulla on... Sitten jatketaan suoraan kesään sitten, milloin on kesäteatteri Matilderaalissa, niin se on semmoinen kuin loma. Aha, oletko sä siinä mukana? Olen, joo. Okei, joo, sitä mä en tiennytkään muuten, sen mä en ole kuullutkaan. Onko se sama Antti Liittyä elokuva tyyppisesti varmaan? Kyllä. Mä luulen, että se on se. Uskon näin, joo. Joo, kyllä. Sitten teatterin versio.